syntytarina Sigirillä on takana? Et ymmärtääkseni olette kuitenkin vuodesta 2019 niin duunannut. Joo. No pääpiirteittäin meillä oli niinku, meidän vanha lukioaikainen porukka, niinku, millä duunattiin vähän niinku harrastelija mielessä musaa, Ritual of Terror niminen, ja tota, sit siinä kuitenkin, no, se oli just kolmatta lättyä, sillä niinku tehtiin tai EP:tä, sitten se rupesi jo niinku tyylisuunta vähän muuttuu siinä ja menee vähän vakavemmaksi touhu, niin sitten se niinku päätettiin, että taas niinku sitten uudella bändillä eka ruvetaan tästä lähtien tekemään vähän niinku vakavemmissa tätä hommaa. Ja siitä sitten tuli Sigiri eka demo. 19 vuonna äänitettiin Lätty, ja sillä saatiin niinku tota toi noin taustajoukot mukaan, että EUGE tuottamaan, ja tota, Gramophone Records, LAF 2 sille. Ja niin. Porukka pidempään yhdessä, niin mistä tämä kärsivällisyys, että nyt 3.11. tulee musaa vasta, tai tulee eka levy ulos, että jos olette kuitenkin sieltä 2019 asti painanut hommia. Se vaan pitää, pakko olla kärsivällinen silleen niin kuin, no kyllähän se aika koville välillä otti. Meillä oli esim. Armeijat tuossa välissä kolmella meistä, mikä sitten hommat pysähtyi pitkäksi aikaa. Tietenkään korona-aikaan, että ei mitään olisi muutenkaan voinut tapahtua. Niin, ei se helppoa ollut. Eikä tuo viimeinen, tuo 2022, se oli niin kuin melkein semmoinen vaikea vuosi, että hommat rupeaa olla jo lähellä. Mutta silti ei vielä kuitenkaan. Levy, just kun oltiin menossa äänittää levyä, niin siinä oli melkein semmoinen pahe, että voisiko tämä jo olla pikkuhiljaa ehkä valmis. Vanhan bändin jälkeen alkoi tyylisuunta vähän muuttua ja Sigirillä kyse on Melodethistä, mutta ehkä vähän syvemmin, niin millaisista lähtökohdista tätä Sigirin musaa lähditte kehittämään ja tietysti samalla sitten vähän niin kuin lähtökohtia tuohon Rainmakerin albumiin? No, varmaan niin kuin silloin kun perustettiin, niin tämä oli hyvä semmoinen väliinputoava genre kaikilla ehkä, niin kuin, mistä kaikki diikkas. Ja. No mä silloin ihan alkuajoista asti niin kuin käytännössä aika lailla kaikki riffit ja tällaiset tein. Tämä oli jotenkin itsellä sitten tosi luontava, että niin, Blackiksessa tuli otettu tosi paljon vaikutteita, mutta sitten se ei kuitenkaan ihan sinne Blackis-osastolle ei mene. Että tämä jotenkin, no tämä maistuu kaikille, niin sitten pitää, niin tällä oli hyvä mennä eteenpäin. Miten paljon toi musa on tässä sit niinku muovautunut sieltä 2019 vuodesta, että kuinka paljon teillä on esimerkiksi materiaalia tällä hetkellä niin sanotusti pöytälaatikossa? No, itse asiassa ne on just noi biisit, mitä niinku tuolle ekalle Remaker-levylle tulee, että mitä niistä asti ollaan tehty, että niinku ei siellä niiltä ajoilta ole juuri enempää jotain riffejä, mitkä ei levylle päätynyt toki, mut niin sitten, no, seuraavalle levylle on jo sitten taas kuitenkin niinku siis ihan tässä lähiaikoina kirjoitettua matskua. Mutta semmoista tosi vanhaa materiaalia ei niinku, ei tota, ei, sit, sitä ei juuri syntynyt kuin just tuon levyn verran. Joo, oliko teillä joku punainen lanka näihin 7 biisiin, että mistä nämä 7 biisiä kertoo? Ei mitään niinku tiedostettu. Että ne tuli siinä matkan varrella yleensäkin. Suurimmassa osaksi lyriikat tuli aina sitten jälkeenpäin, että ensin riffistä lähettiin ja siitä sitten, mitä maisemaan niistä tulee päähän, mistä ne voisi ehkä kertoa, millaiseen tunnelmaan ne melodiat ja
tällaiset niin kuin vie sit siitä sitten tarinapuolelle. Otettaisiko vaikka pari esimerkkibiisiä tuolta levyltä, että jos voisit vähän kertoa, että miten noi biisit on syntynyt, että jos otettaisiin vaikka sieltä vähän läkkiksemmästä päästä ja sitten ehkä sieltä vähän melodisemmasta päästä, jos haluat kertoa. Joo. No, tuo esim. Just, jos mennään tuohon rankempaan päätyyn, niin varmaan toi Rainmaker on aika hyvä niin kuin sieltä suunnasta. Se on hyvinkin tällainen niin kuin ihan siitä skeneestä lähtenyt, että, niin kuin, että kitaralla jotain riffiä tuli vedettyä ja sitten niin kuin, että ulkona oikeasti siellä on myrskys ja sitten vähän niin kuin siitä, että mitä nyt ikkunasta näkyy ulos, niin vetää jotain siitä mieleen tulevaa ja sitten loppuun asti sillä samalla tavalla menty, että niin kuin sen biisin kohdalla, että se pitää päästä uudestaan vähän siihen samaan fiilikseen, että sen se tekee loppuun ja sen tarinan siihen. Se on siis niin kuin, just kertoo niin kuin joku sateen muinainen jumala, että niin kuin se yrittää saada se sateen aikaa ja vähän niin kuin tai myrskyn itse asiassa, mutta se. Sitten jos melodisemmasta päästä, mikä olisi joku hyvä biisi. No esim. Just toi Depraved, meidän toinen sinkku, se on niin kuin täysin sieltä melodisemmasta päästä. Se on aika melankolinen biisi. Ainakin just itselle se tuli aika lailla just silloin armeijan aikaa itse asiassa sävellettyä. Ja itse asiassa siellä ihan paikan päällä armeijassa, kun se oli just niin kuin silleen tavallaan ärsyttävää aikaa. Hommat ei mennyt eteenpäin, vitutti olla siellä ja sitten siitä nyt piti niin kuin ihan vaan niin kuin mitä nyt ekana tulee, kun ottaa kitaraa. Niin kuin siellä kuukauden ollut kiinni, mitä sitten lähtee tulemaan. Ja niin, nimenomaan, en siitä osaa se enempää sanoa. Niin. Mainitsitkin tuon Euge Valovirran jo, että teillä on tosiaan aika nimekästä porukkaa ollut tuottamassa Rainmakeria, niin millainen kokemus se sulle oli työskennellä tuon kokeneen porukan kanssa? Se oli itse tosi jees. Aluksi jännitti aika paljon, mutta loppujen lopuksi ihan turhaa, että niin kuin Euge, helvetin hyvä tyyppi, me niin kuin kerättiin jo tälleen tietokoneen välityksellä aika paljon jutella sähköpostilla ja sitten Skypessä, ja siinä jo niin kuin pääsi tutustumaan ja ihan pystyi niin kuin aika vapaasti jerryäkin heittää siinä, että se ei ollut pelkkää sitä työntekoa silloin. Ja sitten rumpuäänitykset oli Jacob Hermanin kanssa tuolla Göteborgs Top Floor -studiolla. Ja siinä oli myös sama juttu, just, että aluksi jännitti, no mä en rumpuja soittanut, tuo Eetu, totta kai häntä jännitti sitä ihan helvetisti. Mutta sitten siinä oli vähän just sama, että kun oppi tutustuu, niin tajus, että onnekin ehkä vaan ihmisiä nämä isommat bänditkin, niin kuin mitkä niissä samoissa studioissa käy, samoja heppujen kanssa tekee työtä, että hyvin me pärjättiin sitten. Ja sitten oli vielä laulutuottaja, lauluäänittäjä Jake E. kanssa Göteborgista. Ja hänen kanssa oli hyvinkin sama meininki, hyvä äijä. Hänen kanssa hengattiin vapaa-ajallakin paljon sitten ja hommat hoidettiin sitten niin kuin sillä mentaliteetillä, että niin kuin meillä on nyt nämä tietyt päivät aikaa, tämä on nopeasti, aika nopeasti tuli ne hoidettua, ne laulut. Ja niin, sitten vapaa-ajalla käytiin ne kuulumiset läpi ja tutustuttiin. Ja ollaan senkin jälkeen oltu yhteydessä. Ja se oli tosi jees. Sanoit tuossa, että tässä on ollut vähän kaiken näköistä, että oli intit välissä ja korona tietysti pysäytti bändihommat kaikilta hetkeksi. Niin mites nyt sitten levy julkaistaan 3.11., niin mitä sitten sen jälkeen tapahtuu? Se on hyvä kysymys. Silleen niin kuin muutama keikka
ensi vuodelle on, ei ole kaikkia vielä julkistettu, ei niitä paljon olekaan, mutta se, keikkaa pitäisi vetää. Ja yritetäänkin niin kuin kovasti myydä niitä. Ja keikkamyyjä on myös, mikä kans totta kai hoitaa osansa, mutta lisää riffiä vaan ja reenataan. Meillä nyt jokunen keikka on alla, niin nyt me tiedetään jo vähän, niin kuin, että mihin keskittyä tuleville keikoille. Ja niin kuin, sitä puolta eteenpäin. Se on niin kuin ehkä nyt pääasiassa se, että keskitytään treenaamaan seuraaviin keikkoihin. Puhuttiin tuosta, että teillä on kuitenkin riittänyt sitä kärsivällisyyttä niin kuin kehittää sitä juttua, niin, ja taustat on kunnossa, niin miten kunnianhimoisia te olette Sigirin kanssa, että millaisia niin kuin, vähän isomman tai pidemmän aikavälin tulevaisuuden suunnitelmia teillä on? No kyllähän sitä, niin kuin, tai ainakin mä, ja kyllä varmasti muutkin, niin sillä niin kuin pitää olla vähän pääpilvis, että mitä korkeammalle tähtää, niin sitä, tai mä uskon, että mitä korkeammalle tähtää, niin sitä korkeammalle myös pääsee. Silleen mä haluan uskoa ainakin. Mutta kyllähän se niinku kaikki mahdolliset kiertuet ja tällaiset kiinnostaa, ne olisi vitu jees. Ihan vaan lisää keikkaa ja lisää musaa. Et toivotaan, että tässä niinku pääsisi sitten festarivetoja vetämään jo. No sen näkee sitten, mutta mitä aikaisemmin, niin sen parempi. Ja ulkomaille tietenkin pitää päästä. Mainitsit myös, että jo seuraavaakin levyä varten on ehkä jotain materiaalia jo kasassa, niin nyt on tietysti aika aikaista vielä sanoa, mutta onko jonkunnäköinen niin kuin näppituntuma jo, että mihin suuntaan musiikki tulee menemään? No vähän se silleen niin kuin muutaman biisin perusteella se pysyy samoissa raameissa kyllä. Ja, no nyt näitä muutaman tämmöisen aihion perusteella, niin kyllä se tulee nopeana ainakin pysymään. Se ei balladiosasto ei ole vielä sinne seuraavalle levylle ei ole lähtenyt, mutta jospa se sieltä tulisi.